Remo täällä. Ja tämä olisi sitten Oilersin johdossa 8. jakso. Mä oon kesäkuussa 2018 valmistautumassa varaustilaisuuteen pitkän playoff-kevään jälkeen, joka päättyi kuitenkin Toronton Stanley Cup-juhliin lopulta. Nuoret joukkueet kehittyneet yllättävän nopeasti tässä GM-modessa nähtävästi, kuten huomataan tästä näin, että näin. Mutta tässä videossa jatketaan siis varaustilaisuuden yli, ainakin tuohon harjoituskauden loppuun, eli runkosarjan alkuun, se todennäköisesti siihen jämähtäen, ja katsoa mitä saa aikaiseksi siihen mennessä. Eli päivitystä edellisestä videosta näistä niin kuin joukkueen jutuista, niin päivitä ja ylläpidä fanien tyytyväisyys, omistajan tavoitteet, kaikki on nyt vähän niin ja näin. Täällä pitää seuraavalla kaudella olla päivittämättä näitä tiettyjä juttuja, niin kuin parkkipaikkaa tai joukkueen myymälää tai muuta vastaavaa, koska niissä kuluu sitä budjettia sen verran, että sitten ei pitää mitään muuta oikeastaan yllä, ja sitten fanien tyytyväisyys laskee sitten sen takia. Pitkän playoff-kevään osalta niin fanien tyytyväisyys vaan laski, mutta joukkue tietysti porskutti eteenpäin siellä jostain syystä kuitenkin. Ensisijaiset tavoitteet ei onnistunut. Fanien onnellisuus 91, no siihen ei ihan päässyt. Eli vielä tähän alkuun pitää palata tuohon edelliseen videoon. Joo. Kyllä te sen teitte. Siis tää ylitti mun odotukset lievästi sanottuna. Ja mä sanon vaan, kiitos teille, koska te näytitte paljonko teissä oikeesti on voimaa. Siis tää on todella poikkeuksellista ja mun pitää esittää se numeroina se poikkeuksellisuus tässä nyt. Elikkä ensimmäinen kerta, kun mä oikeesti todella pyysin katsojia hartaasti näyttämään sitä voimaa tässä asiassa, niin 680, jotain semmoista määrää niin videoita myöhemmin, mitä mä oon tehnyt, niin tämmönen tunti 20 pitkä franchise modin jakso 7 saa sen pohjalta viidenneksi eniten tykkäyksiä mun kaikista videoista. Ja mä mietin vaan silleen, että ja ne 4, mitä tätä on ollut edellä, niin ne on ollut kyllä siis sen verta mainstream-kamaa tai sitten jotain tosi spesiaaleja. Tää on ihan älytöntä ja mä toivon, että te myös tajuutte nytten myös, että miten paljon teissä oikeasti on sitä voimaa. Mä nyt tässä toistan itteni, mutta se on vaan niin totta, kun katsoo noita näyttökertoja suhteessa, niin siis tossa helposti, kun jakaa noi tykkäykset näyttökerroilla, niin sit tulee se, että about 14% katsoista painosti tykkää-nappula. Se on niinku YouTubessa ihan älytöntä. Jos mä katon noita mun kuukausittaisia tilastoja viimeisen kahden ja reilun kahden vuoden ajalta, niin keskimäärin 3% katsojista on painanut tykkäysnappuilla. Ilman, että mä oon niinku ikinä sanonut siihen yhtään mitään. Että. Ja kun miettii 3%, niin kyllä se mun mielestä tuntuu aika vähältä. Että tää oli nyt näyte siitä, että tätä jatkamalla niin pystyy kyllä yksittäinenkin katsoja saamaan paljon aikaa sitten tulevaisuuden osalta. Siis eihän tässä nyt, tää oli yksittäinen video, niin eihän siinä edistystä synny vielä. Vaan tätä pitää harjoittaa aikas pitkään, että sillä alkaa tulee niitä kunnollisia tuloksia. Toi nyt on ollut semmoset vajaat 3% viime aikoina. Mun mielestä semmonen hyvä ja looginen sauma olisi semmoset noin 7, vähän ylikin niinku 7%. Se on semmonen lukema, mitä mä niinku olettaisin semmosilta tubettajilta, jotka niinku jokaisessa videossa jatkuvasti muistuttaa kaikkia siitä, että muista tykätä ja tilata ja kaikkea tämmöstä, ja siitä tulee semmonen rutiini, vaikka ne on jatkanut sitä vaikka vuosiin, niin ne saa sen about 7% sinne. Ja nyt tässä yksittäisessä tapauksessa, joka oli edellinen video, niin oli 14%. Niin sehän on, huomaatte varmaan, niin kuin, että se on tuplaten se. Joten näin yhteenvetona toivon ja pyydän, ettei tää ole vaan yksittäistapaus. Ja toivottavasti myös suuri osa katsojista huomasi, että hei, sitä pystyy ihan yksilönä tehdä ja edistämään asioita. Jotenka, ensi kauden lähdettäessä, niin totta kai menestys oli jo nytten ihan okota, mutta se ei vielä tule riittämään. Tässä pitää vielä joukkuetta saada vahvistettua ensi kaudelle vielä entisestään. Katsoa, miten pelaajat kehittyy, mutta mä en vielä luottaisi siihen niinkään paljon.
simuloidaan ensinnäkin nyt varaustilaisuuteen ja aloitetaan se. Eli näin kävi arvonnoissa. Ja mähän on siellä kai toiseksi viimeinen luonnostaan varausarvonnassa näin. Eli Minnesota voitti sen. Epäonnistui. No toi oli odotettavissa. Niinhän se epäonnistui. Ei siinä ole mitään selittelyjä. Eläkkeelle jääneet pelaajat. Edmontonista luonnollisesti ei ketään. Mulla on aika nuori joukkue täällä. Mutta koko liigan osalta, kun katsoo otteluita, niin sieltä lähti Daniel Sedin, Zetterberg, Gaborik, Sharp, Colin, Fisher. Ja sitten katsotaan näitä ikiä tässä. 4-1 asti pääsi kulleni täällä. Nuorimmat, oho, tossa on stage, no se oli aika huono. Eli totta kai mitä nuorempana lopettaa, niin se meinaa sitä, että on jo aika heikko kokonaisuus, niin kuin Hemskillä tässä oli jo. Että kyllä se todellakin se kokonaisuus laskee sieltä sitten loppujen lopuksi. Näilläkin jätkillä monta sataa peliä vielä. Kelataan siihen, oho, se loppu tohon noin. Vaikka tiedetäänhän toki, että näillä jätkillä niitä NHL-pelejä myös oli. Vaikka ne ei tässä tilastoissa kyllä näykään. Okei, Luongo lähti. Kokonaisuus oli 88 kuitenkin. Mitä se Priskalov siellä vielä teki, vaikka kokonaisuus oli vaan 70. Markkanen, vaikka ikään 43, lähti sekin sieltä vihdoin. Miksi tää Foster on tossa? Okei. Aloitetaan varaustilaisuus. Mulla ei ole mitään tehtävää ammattilaista tarkkailijan suhteen. Mennääs. Siitä lähti kello tikittämään. Ja mulla on valinta 29. Mä en niin välittäis tästä varaustilaisuudesta, koska mulla luonnostaan on näitä assetsejä jo aika paljon tässä, kuten huomataan. Siellä on Liljegren ja se on kokonaisuus noussut sen verran, että se rooli on jo F-top 4 tossa noin. Mut mä olin tossa kattellut tiettyjä prospekteja tulevaisuutta varten. Ja mulla oli muutama semmonen vaihtoehto. Lawson Kraus Arizonasta oli semmonen, mitä mä kirjoitin niinku tämmösiä nimiä, mitä mä haluaisin täältä kaivaa. Michael Dal Colley, Nikolai Goldobin, Kamenev, Svechnikov, Milano, Alex Nylander ja Logan Brown. Tässä pienten tutkimusten jälkeen, niin tää Dal Colley nyt on ainakin vähän tämmönen kummallinen juttu. Se on tossa noin, sillä on eliitti keskitaso, niin sillä on ikä 22, sen kokonaisuus vasta 81. Mä mietin, että tätä voisi koittaa jotenkin, mutta mä mietin, että miten ihmeessä se nyt oikein onnistuiskaan. Sitten mä mietin tossa, että Suppan on kyllä ihan riittävän hyvä kakkosmaalivahti. Maalivahtipelille ei tarvitse tehdä kyllä juuri mitään muutoksia. Meillä on ihan riittävät pakitkin vielä päälle. Mutta ensi kaudelle pitäisi kyllä alkaa katsoa jotain alempien ketjujen senttereitä. Ja mä mietin, että no tossa ne haluaisi Bookvististä eroa, mutta se on kyllä liian nuori vielä. Colin White olisi tietysti aika optimaalinen. Se on sitten vähän niinku kärkiprospekti, niin vähän kummallista sitä alkaa tossa. Mutta tää Logan Brown, sillä on vielä vähän korkeampi vaihtoarvo, kun se on vuoden nuorempi. Ja näin. Ja se on voimahyökkääjä. Sitä voi peluttaa sekä laidassa tai keskellä, muistaakseni. No ei se, ehkä kannattaisi peluttaa keskellä, se aloituksetkin vähän kehittyisi siinä. Mutta mä ajattelin hoitaa, koska mulla nyt ei ole mitään pelaajamateriaalia niin kuin kaupattavana varsinaisesti. Niin mä ajattelin hoitaa tän ennemmin varausvuoroilla. Niin mielellään en varaa edes ollenkaan ketään, vaan kauppaan kaikki varausvuorot pois niin kuin ihan huvikseen johonkin. Mun mielestä se on paljon kätevämpi kuin se, että siellä on mulla niinku oikeudet johonkin pelaajia, mitä mä tiedän, että mä en halua sainata tulevaisuudessa, kun niillä on joku AHL matala siellä potentiaalinen. Kuten huomataan, niin tää niinku pitäisi lähtökohtaisesti mennä jo varmaan läpitte. Kokeillaan. Mitä jos mä otan noin kaikki pois? Menisikö tää nyt läpi jo? Ei oo totta. Miten se ei mennyt läpi? Pitääks mun oikeesti laittaa nää loputkin tänne? Oho, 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 okei, okei, okei. Nyt mä kyllä leikin tulella tässä ja pistetään noin... Voisko tää oikeesti onnistu?
On se kumma, miten noi pikkusetkin varausvuorot lopulta voi tehdä sitä eroa. Koitetaan sit saada tää Dalkolle täältä. Sillä on eliitti. Sillä on toki ikää jo aikas paljon, mutta tää Dalkolle, kuten huomataan, niin se on 22 joo, mutta kun se on niinku keskitason eliitti, niin se lähtökohtaisesti pitäis kyllä kehittyä. Pitäis. Mä muistan, mä hankin Sanheimin, mutta kun katsoo tuota pakkitilannetta, niin mä en vaan jaksaa noita punaisen eliittijätkiä enää. Mä hankin kyllä niitä liikaa ja loppujen lopuksi mulla on kyllä semmonen fiilis, että siinä on kyllä ihan syy, miksi ne vaihtoarvot on, mitä on. Koska ei niistä kyllä loppujen lopuksi paljon mitään tule. Tossa on ihan liikaa vaihtoarvoa, mutta tää tehdään vähän kompromisseja. Ei mulla oo kun siinä ykkönen ja tossa on ykkönen, jotenka sitten ainoa vaihtoehto on se, että kattoo jotain AHL-potentiaalijätkiä, millä on kuitenkin yllättävän korkea vaihtoarvo. Pitääkö mun luovuttaa? Pitää. Eikö se Darvreita lainkaan, ei? Otetaan sit ykköskierroksen varaus. Ei siinä. Tästä vaikka tää 2019 kelpaa vallan mainiosti. Joo. Mä luovutan, jos tää ei mene läpi. Koska siis tässä on ihan liikaa kamaa muutenkin. Mene nyt läpi. Okei. Oho. Että semmoista. Eipä tässä ole muuta sanottavaa kuin, että sinne lähti Sanheim ja Dalkolle tilalle. Joku kattoo vaihtoarvoa tässä tiimissä, niin no, sehän menee tohon noin. Silloin jotain asiaakin nähtävästi. No mitäs mahtaa. Sait parhaan arvon siinä kaupassa. Okei, mulla jäi tästä draftista sitten 3/4-kierroksen varausta. Mä voin käyttää ne sitten kun tässä mennään etsiä päin, mutta katsotaas nyt, että keitä kaikkia tässä draftissa nyt sitten oli saatavilla. Ja ketä tätä tulee, eli 2 pelaajaa saatiin kylläkin täältä näin, mutta muuten niin mulla ei kyllä tätä varaustilaisuutta kohtaan oo kiinnostusta. Oikein sit, että ja sit nää, vaikka täällä olisi joku Joe Veleno saatavilla ykköskierroksen varauksena, niin onhan tää kyllä siis, no niin, ne otti sen siitä ei ykkösenä, totta kai eliitti korkea. Mutta se vaan menee silleen, että se vaihtoarvo niin kuin jotenkin kompensoituu siihen, että tää kone tietää ikään kuin, että mitä se olisi saamassa siinä, niin sitä on niin kuin ihan mahdoton saada sitä ykkösvarausta pois tuolta Minnesotalta. Joten simuloidaan seuraavaan kierrokseenpa vaikka tästä näin. Ja katsotaan sitten, että keitäs kaikkia hulluja jätkiä tuolla sitten varattiin ekalla kierroksella. Ryan McLeod kakkosena, korkea top 6. Ty Smith, top 4. Kooni, top 6. Bostoniin. Larsson, Müller, Hamano, aloittava maalivahti. McCormick, Semin, Eggenberger, Purcell, Edwards, top 6 matala jo nyt. No toi on kyllä yllättävä, koska Zadina tulee siihen heti putkeen. Nielsen eliitti maalivahti. Okei. Se meni Buffaloon. Jo AHL-potentiaali jätkä ekalla kierroksella. Kyllä tää niinku huomaa suhteessa viime vuoteen, niin eihän tää... Sitä taso on ihan hävytön suhteessa edelliseen draftiin. Katsotaan, onks kakkoskierroksella enää mitään top 6, tai siis niinku 4 tähden potentiaali jätkiä, ellei ne oo sitten punaisella. Tos on... ei, en näe. Eipä näytä olevan. Tos on aloittava maalivahti, okei. Okay. No siinä oli 4 tähteä. Mut muita kuin maalivahteja, niin en usko, että on yhtään täällä. Eipä siltä kyllä näytä. Seuraavalla kierroksella ei tuu kyllä enää ole edes top 9, ja sen voi kyllä sanoa. Kaikki on AHL-jätkiä tässä eteenpäinkin jo. Alin 6. No tossa on top 9, mutta se on matala, ei lasketa. Alin 6. 7 pakki. Joo. Tossa oli täytealoittaja. No, mut se oli maalivahti kanssa. Seuraava kierros. Kato nää nimet tästä vaan, kattokaas. Alin 6 löytyy vielä, 7-pakki löytyy vielä, 1. Mut nyt täällä alkaa tulee näitä yli-ikäisiä jätkiä ihan kunnolla. Mulle varautuu Hickson, AHL matala. McIsaac, AHL top 2 matala. Wenzel, AHL top 2 matala. Ei oo mitään kiinnostusta noita jätkiä vastaan.
noita jätkiä kohtaan. Siis mä sanon aina vastaan väärin silloin, kun pitäisi sanoa, että kohtaan. Täällä ei kyllä ole enää edes 3 tähden jätkiä. Ei voi olla, ellei ole maalivahti. Ei näy muuta kuin AHL. Ja täällä on nämä kaikki mahdolliset yli-ikäiset jätkät nyt sitten. Okei, no niin. Otetaan sitten tästä vielä. Jännä nähdä, mitä 7-kierroksella oikein tulee, koska täällä on vaan matalaa AHL-jätkää. No tossa on jotain. Top 6, top 2. Top 6, top 2. No siinä on Vara. Lasse Lehtinen. Vara. Maalivahti. Punainen. Okei, sitten ollaan kierros 7, niin katsotaas. No, mä simuloin käyttäjävalintaa, jotenka siinä sitten menikin. Simuloidaan sitten jatkosopimusvaiheeseen. Ei mulla tässä muuta oikein tehtävänäkään. Jotenka 18 RFA-pelaajaa. Ja tästähän tulee sitten työmaa. Koska näitä jätkiä on niin paljon, täällä on semmonen jätkä kuin Connor McDavid. Joka halajaa. Paljon 8 vuotta. 10,413. Ja McDavidille tehdään seuraavan oloinen tarjous kuin 8,95 miljoonaa. Kyllä saa McDavidin kyllä niin halvalla tässä loppujen lopuksi miettii. Syskyy tää oikeesti maailman paras pelaaja. Kyllä tää oikeesti olisi yli 10 milliä. Niinku arvosuhteessa muihin jätkiin, onhan se joku Davis ja Kane siellä, mutta siis näillä mennään. Altnerin sopimuksen kannattaa uusia, mutta mä mietin, että kuinka kauan Alsnerista olisi loppujen lopuksi käyttöä. Sen pyyntö kyllä vaan laskee, jos lisää noita vuosia. Mutta se on 8 vuoden päästä, se on kyllä ihan liian vanha ja se varmaan eläköityykin siinä välissä. Kuten huomataan tästä, niin eka vuosi yhden vuoden sopimuksessa pyytää ihan hirveästi suhteessa noihin muihin. Mä annan Alsnerille 2 vuotta hintaa 4,35. Näin tehdään. Subban on tärkeä. Koska mä ajattelin, että se voisi olla kakkosmaalivahti loppuun saakka oikeastaan. Vaikka sen kokonaisuus ei tosta enää nousiskaan, niin on se kyllä ihan riittävän hyvä kakkosmaalivahti kyllä. Ja sitten se roolikin pysyy siinä kakkosessa varmaan loppuun saakka, mutta ei se mitään. Mä annan tälle 8 vuoden sopimuksen. Hinta on 1,725. Darnell Nurse. Tää haluu yllättävän paljon jo. Mä saisin Nursen just nyt sainattua koko GM-moden loppuun saakka 4 millillä. Mut silti se on vaan 84 kokonaisuus jätkä, eikä se tosta enää parane. Ties sitä, tästä 7 vuotta esim. Eteenpäin, niin 4 milliä 84 kokonaisuus pakista, niin en tiedä, saattaa olla aika kovakin hinta. Anti mennä sitten tällä kertaa. Sven Bärtsi. Viimeisen ketjun hyökkääjä. Mä en kyllä niin lähtis tähän. Se palkka kovenee huomattavasti tosta, niin joo. Mitäs jos? Kyllä tälle Bärtsille riittää vielä 2 vuotta lisää aikaa kokoonpano, mutta ei se tosta kyllä enää juuri mihinkään kehity. Mä annan sulle 2,9 ja 2 vuotta. Jack Cassianin voi tehdä sopimuksen ensi vuodelle. Eipä tossa paljon eroa oo. Voin pistää sille sen about 1,8. Toi käy vallan mainiosti. Ja Josh Morris on kyllä tosi inhottava jätkä. Jos pistää sille 8 vuotta, niin silti se haluu noin paljon, vaikka tää jätkä tuskin kehittyy enää mihinkään. Se on 23 ja se on vähän junannut nyt paikoillaan tässä. Sille saa 2 vuotta samaan hintaan oikeestaan. En mä usko, että tää Morris ei meillä kyllä kovinkaan pitkälle saakka lopulta viipyy. 1,052 vuotta on ihan hyvä top 6 pakille. Damesnikov. Tällä jätkällä sama kuin Cassianille, koska kyllä siitä vielä yhden kauden ajan voi olla hyötyä tuolla. Reinhardt. Tääkin kannattaa sainata. Mutta tiedä sitten kuin pitkään. Tälläpä nousee kyllä yllättävän koviksi noi tarjoukset tossa vuosien edetessä, niin kyllä mä annan sulle vaan 1 vuotta hintaan 1,15 milliä. Sä oot halva jätkä.
Slepyshev, täällä on tota kaksisuuntainen sopimus, jotenka sille voi vaan antaa RFA, noin. Sä oot reservihyökkää, kaksisuuntainen. Näille voi antaa vaan RFAt kaikille. Joo. Entäs Kapanen? No se haluu yhden suunnan sopimuksen. No sitten me annetaan sulle 8 vuotta. Ja 0,9 milliä 8 vuotta. Sitäkö sä oikeesti halusit? No okei, ei siinä. Pitlikin voi vapauttaa. Feinin voi sainata. Se haluu yksi... No joo, mä annan tälle Feinille 0,825. Dalkollella on sopimusta jäljellä. Gaunselle voi laittaa vaan RFA. Pekin voi vapauttaa. Landeri voi vapauttaa. Ja Brosuaankin voi kyllä vapauttaa tästä. Konran voi vapauttaa. Kauani voi vapauttaa. Palve. Se on kyllä niin ihan offensiivisesti, että sillä voi kyllä antaa RFA. Gudlevski, RFA. Westerholm, vapauta. Joo, La Legia vapauta, Oesterle vapauta. Rakovinalle voi laittaa RFAan, mennään päivällä eteenpäin, katsotaan mitä nämä jätkät oikein sanookaan. Sitten jatketaan siitä sitten eteenpäin, päättelemällä. Jos tulee jotain muuta kuin hyväksytty, niin muuten niin ei tarvi välittää. Aha. Kapanen hylkäs. No niin, sehän oli sitten mielenkiintoista. No, sitten korotetaan yhdellä 0,925. Kyllä se nyt pitäisi mennä läpi. Älä nyt jaksa. Mä en kyllä lähde tommoseen nyhvälyyn. Jos jätkä on noin heikko kokonaisuuksinen ja haluaa silti yhden suunnan sopimuksen, niin sitten sen pitää taivutella siihen. Ottaa se. Ja näin se hyväksy se. No niin. Kyllä. Ja asennetta tulee. Muuta sanottavaa mulla tähän sopimussainauksiin ei ole, joten simuloidaan vapaisiin pelaaja, katsotaan mitä kaloja sinne on saatu. Tässä tulee nää, jotka on liian heikkoja, että ne ei kyllä vapaisiin pelaajiin lähde, niin ne hyväksyy nää. Rakovina hyväksy. Mut Nick Petaan ei tainu hyväksyä. Ai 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 ai. Se jätkä tiesikin arvonsa. Katsotaas täältä sopimuksesta. Tämähän oli yllättävää. Tiedättekö te mitä? Mulla on uskoa Petaani. Mulla on uskoa Petaaniin sen verran, että tästä lähtee, kuulkaas, 0,8 millillä 8 vuotta. Anti palaa. Ja sitten vapaisia pelaajia. Vlasic, Stastny. Tää on Jack Johnson, Hörnqvist, Turris, Jokinen, Sedin, Green, Kane, Marlowe, Atkinson, Ousi. Milloin tulee eka RFA, se on tossa noin, Björkstrand, Nutivar. Nää on Kolumbuksen jätkii kaikki. Kolumbuksella on vähän nyt ongelmia palkkakaton alla, mutta katsotaan sitten sitä tärkeämpää, eli kehittyvyyttä. Joo, sitten semmonen, jolla on vähän vähemmän sitä ikää. Niinku tossa, Benson. Otetaan Benson ja pistetään sille 0,925, näin. Otto Somppi. Vau, wow, tämmönenkin jätkä löytynyt tänne. Joo, otetaan pois ihmeessä. Logan Stanley, top 6. Joo, nää on hyviä AHL-jyriä. Tulee olemaan. En mä tuohon Cederholmiin kyllä enää lähde. Se on 70, mutta se ei. Ei kyllä mun mielestä riitä. Ei ryytä kyllä tuo nurmikaan enää, eikä mitkään Rajalat ja Albin. Mitäs maalivahdeissa? Mitä? Samsonov on... Mitä? Mitä? Häh? Ei oo ton... Ei, tää ei voi olla todellista. Tämä ei voi olla todellista. Kattokaa, Samsonov on UFA. Joo, kiinnostuneet joukkueet 3, en ihmettele. Mitä täällä tapahtuu? Mitä täällä tapahtuu? Miten ihmeessä tää on mahdollista? Sen rooli on kakkosmaalivahti. Tästä tuleekin kummallista.
New Jersey, Arizona, Vancouver. Vuositoimus 1. Pyyntö 1,3 milliä. Mulla olisi varaa antaa tälle... Paljon nämä kärkitarjoukset mukaan on täällä. Pakko täällä olla jotain ihan... Ei oo totta. Joku Ryan Millerkin haluu vähemmän. Miten Washington päästi tän menemään? Mä en tiedä. Mä en todellakaan tiedä, mutta mä oon antamassa tälle kyllä... Oh no, 3,5 milliä, silläkö mennään? No mennään, ihmeessä. Toi on kyllä, toi oli kyllä aivan käsittämätöntä. Miten? Eiku hetkinen, tossa on kyllä joku tämmönen Dominique, joten kokeillaan tätä Dominiquea. Pistetään sille 9250, vuosia 1, sopimustarjous 2. Joo. Näillä pitäisi selvitä. Siis huheijaa. Ei oo totta muuten. Mä oon sainaamassa nyt 2 maalivahtia. Ja mulla ei taida olla niille tilaa ees. Tästä saattaa tulla kaikkien aikojen suurin katastrofi, ellei mä nyt äkkiä... Oh no, oh no, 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 no. Siis mikä tää kooni on? Kattokaa nyt! Häh? F-Beam. Just varattu 4:nä. Sen vaihtoarvo on noin vähän ja sen kokonaisuus on jo nyt 80. Mitä tää on? Mä en tiedä mitä se on, mutta tässä on vaan yksi vaihtoehto ja mä tiedän mikä se kyllä tulee olemaan. Mun aukes tämmönen 3. varausvuoro. Okei, mene läpi, mene läpi, mene läpi. Oi, sinne meni Skinner. Katsotaas. Eikö mennyt asennetta, vaikka mä kauppasin Rakovinan pois? Niinku käytännössä saman tien. Mä sain jonkun koonin jostain Bostonista nytte. Okei. Noniin, nyt toivotaan, että mä saan noin molemmat maalivahdit tuolta. Siis no, ei noin mulla muilla väliä, mutta Samsonova. Mä en keksi, että mulla olisi mitään tehtävissä tässä enää. Otto Somppi hyväksy. No se oli kiva. Mut nyt jotain parempia uutisia. Dominik. Noni. No älä selitä. Joku Ilja Samsonov siis. Come on. Noni, ne kaikki hyväksy. Selvä. Mulla ei oo mitään enää. Siis mä... Kuulkaas, mä vedän tän kesäkauden tästä näin nyt. Koska nyt on siis jätkät kyllä... Oho. Mä sain jonkun Ilja Samsonovin vapaista pelaajista. Jotenkin, en tiedä miten, siis mitä ihmettä siellä Washingtonissa oikein töpättiin. Ja nyt mulla on Koo, nyt mulla on Dal Colley. Ja nyt mulla on Browni ensi kaudella hyökkäykseen. Vielä kun Liljegreni nyt kattoo miten se kehittyy nyt ensinnäkin. Mä pistän Feinin farmiin tai sitten, no en tiedä, voisi tulla 7-pakki, koska Sanheimista hankkiudun siis eroon. Ja mä en odota noitten muitten jätkienkään enää kehittyvä, mutta sieltä on jotain muita tulossa. Niinku niitä, joilla on oikeesti joku vakiopotentiaali, eikä mitään punasta, koska ne on ihan riskikauppaa kaikki. Aha, käytettävissä olevien varojen bonus, kiva. Hiluja, sanon minä, mut ei siinä. Konferenssin loppuottelut. Division on paras. Ja Calgary Flames sitä voittaa ekas kohtaamisessa. No sen nyt sentään voi hoitaa. Tarkoittaako tätä harjoituspeliä vai? No jos tarkoittaa sitä, niin sitten että tässä ei ole mitään ihmeellistä. Se varmaan päivitty. No niin, nyt siellä on jotain vielä pahempaa sitten tietysti. Kauden alla omistajan tyytyväisyys on tapissa. Pitää edetä Stanley Cup-loppuotteluihin ja voittaa divisioona ja voittaa Calgary missä kohtaamisessa. Tarkoittiko se tätä harjoituspeliä vai jotain muuta sitten? Toimintabudjetti, niin täältä kyllä nyt pakko. Siis ihan pakko. Ottaa tuota... Okei, promomillibudjetti, selvä. Tai tänne 1,5. Ei mitään tonne mainostukseen. Ja kaikki loput tänne näin, areenan toimintoihin, koska siis täällä oikeesti niinku tarvitaan sitä rahaa. Siis nyt pitää alkaa päivittää ja minähän päivitän. Areenat ja palvelut. Päivitä ja ylläpidä. Ja nyt siis en nimenomaan siis... Ei voi päivittää, se maksaa kyllä ihan liikaa. Korjaa vaan nyt toistaiseksi. Katsotaan sitten myöhemmin näitä muita.
Korjaus on paljon halvempaa. Noita voi katsoa, on tässä vielä 8 vuotta aikaa. Ja silti budjettiin jäi vaan 1,4. Hinnat uudelle kaudelle. No, nää on täällä ihan tapissa tietysti, eli näitä pitää laskea huomattavasti. Toi on 3. Miskö ne sanoo, että ne on riistohinnoiteltu, koska ne on selvästi niinku tosi halpoja kaikki. Mä nostan niitä kaikkia tosi nopeasti. Näitä piti laskea puolella. Joten sitten hoidetaan tää joukkue kuntoon. Kokoonpano siirrolla ja katsotaan, että mihin jätkät kehittyy tän off-seasonin aikana, ja mä toivon nyt. Täällä on jotain todella mielenkiintoista. Nugent Hopkins on nyt 90. Ykkösketju rooli. Elikkä tässä vaiheessa, siis toi nauhoitus oli lagannut jo aikaisemminkin aika pahasti, mutta tossa vaiheessa eteenpäin niin se oli semmoista lumimössöä, että siis lumimyrskyä, että ei sitä jaksanut edes editoida, niin mä vedän tän lopun uudestaan siinä. Eli mitä siinä tapahtui, niin mä etenin tähän runkosarjan ekaan päivään saakka, niin kuin siis mun omalta osalta. Harjoituskausi nyt meni, miten meni. Eihän sillä nyt sinänsä ollut enempää painoarvoa, niin mitä mä tossa videon lopussa siis oikeastaan vaan tein, niin oli, että mä pidin joukkuepalaverin, koska runkosarjan eka päivä, kemia, eikö siis asenne parani kahdella jätkällä vaan, ei kellään huonontunut. Ja laitoin hintoja kohilleen, laitoin ne promot kohilleen, kohdistin budjetin siinä ja sitten katoin omat ketjut ja katoin noin kaikki muut joukkueet, että mitä siellä oli tapahtunut. Lähetin kykyjen etsijän jonnekin ja sitten katsotaan nämä ketjut, että mitä mä näissä ketjuissa nyt lopulta teen, eli millä mä lähden tähän kauteen. Ykkösessä, niin joo, mun piti vaihtaa näitä rooleja aivan niin, nyt mä en muistunut sitä sitä, niin mä teen sen ensin. Ja mä sainasin vapaista pelaajista Trevor Dalen reservipakiksi, eli 7. pakiksi loukkaantumisavuksi 1 vuoden halvalla 1,7 millin sopimuksella sinne. Okei, eli nyt Nugent Hopkins on takas pelirakentajaksi, Draisaitl on sen sijaan on sitten se sniper tässä. Nämä on kaikki ykkösketjun roolipelaaja luonnollisesti. McDavidille ei boosteja, näyttää legitisti ihan tommoselta noin. Polyjärvi on nyt kakkosketjus tänä vuonna, silloin kakkosyökkäjä rooli. Bennett on myös kakkonen, Lusits on kakkosessa. Pärtsi rooli olisi myös kakkosketjuhyökkäjä. Silloin se keskitaso, mutta ei se tosta mihinkään enää kehity, niin ihan sama se mulle. Petan on 3. viimeisen, se kehitty. Browni on 3. ketjun karvaaja, joo. Käsien on 3. ketjun karvaaja, mutta silloin tarkka potentiaali, en mä sit lähde välittämään namaistiko sitten siinä. Eli tämmönen hyökkäyskalusto. Ja puolustuksessa sitten Alsner, Klefbom, ykköspakkipari taaskin. Klefbomilla olisi vähän kehittymisvaraa, mutta se on niin vanha, ei se tosta mihinkään enää kehity enää. Kakkosessa Larsson, tuskin sekään kehittyy, mutta se on silti huonompi. Nurse, 23, ehkä saattaisi vielä ehkä jopa 1 pykälän, en usko. 85 jää hyvin todennäköisesti. Reinhardt, 83 jää hyvin todennäköisesti. Morrissey, en tiedä kehittyykö sekään tosta enää, kattoo. Tuskin. Ja sitten tietysti maalivahteina Vasilevski, Samsonov, 89 ja 85. Tää on 84 muuten, kakkosroolin maalivahti siellä. Ja sitten AHL:ssä maalissa, siis todellakin Suppan ja Dominik. Eli AHL-maalivahdit on niin kovat, että tästä kyllä voisi olettaa, että helppo runkosarjan voitto. Kun hyökkäyksessäkin Slepyshev, Dal Colle, Kapanen. Dal Colle on reservi, muut on FVM. Mutta mun mielestä on nyt tärkeämpää saada Dal Collelle nyt peliaikaa enemmän kuin siellä reservissä heilua. Hintz, Cartier, Benson, koska niillä on kehittymisvaraa nuo punaisella. Kavdin, Schlappik, top 9 ja sitten McLeod tossa. Sitten ne losketjussa nää, joiden tulevaisuus ei ole niin lupaava. Lillegreni on kauden aloittaessa F-top 2. Fein on sitten AHL sen kanssa. Ruaver on top 4 ja Niemeläinen. No Stanley on top 6, Niemeläinen on muu. Että semmoista. Sitten, mitä mun piti tähän muuten tehdä tähän loppuun, oli katsoa tietysti ne muut rosterit. Mitä muuta on tapahtunutkaan täällä. Ja sitten vaan lopettaa se video. Eli muuten vaan, tässä kun mä tätä nauhoittelen, niin kun mä katoin noin jo kertaalleen tuolla, niin mulle ei enää ole mitään yllätysvaraa.
edes täällä, kun mä katson näitä muiden joukkueiden sopimuksia. Se on mielenkiintoista katsoa, mihin kaikki on kehittynyt, mutta siinä kestää kyllä aika paljon aikaa ja... No, mä oon nähnyt ne jo. Ja jos tästä otetaan organisaatiossa, ja pistetään tästä nämä kokonaisuudet pyörimään, niin tuolla näyttää, se on Patrick. Monellahan nämä ei mene yli 80 millään, nämä ketkä on organisaatiossa. Jos menee, niin sit se on kyllä ihmeellinen juttu, kuten tuolla RFA:lla on se McNeely. Ja kauan sainattu sinne. Tuolla on RFA:ta Kolumbuksella. Mut mullapa onkin täällä sitten farmissa vaikka mitä. Norjalainen Johannessen siellä. Oho, mitäs? Toronto farmissa. No se oli Toronton farmi, niinpä tietysti. Ja Winnipegin farmissakin on nähtävästi Lemieux, Howden. Mut täällä on niinku Eller ja Holland ja Timasov ja Raikkel ja Martin. On tää on kyllä kova Toronto farmi. Ai. Mut jos kattoo täältä maalivahteja, niin no, ne on kyllä meillä kyllä paljon paremmat, koska Toronto Marlies on varmaan pahin mahdollinen vastustaja AHL-kaudelle ensi vuonna. Okei, Kolumbuksen farmissa on pikkasen hyvät maalivahdit. Forsberg ja Merzlikins siellä. 285, se on älytöntä. Kun niillä on edustusjoukkuessakin sekä Korpisalo että Bobrovski sitten siihen päälle vielä. Husso 82. Ja yhä Tampalla heikot maalivahdit siellä. Sitten pääkokoonpano Gibson 88. Tässä voisi listata näitä liigan parhaita maalivahtia pikkuilla. Fukale on aika hyvä kakkosmaalivahdiksi siellä. Bishop 89. Crawford 89, mutta kakkosmaalivahti yhä noin heikko. Varlamov 88. Bobrovski 89. Mrazek 90, sielläkin Talbot kakkosena. No Kvikki tietysti vielä. Dubni Kähkönen on 83, Price 94. Ekaa kertaa Saros on nyt parempi kuin Rinne, se on 89. Rinne on jo vanha, se on 88. Snyder 89. Lundqvist laskee. Murray Fleury siellä. 74 kokonaisuus maalivahdit. Kattokaa, niillä on palkkakatto 1,2 milliä, että se olisi ihan helppo sainata vähintään joku 80 kokonaisuus Ryan Miller sieltä vapaista pelaajista. Siis ihan helposti olisi mahdollista tehdä niin. Demko ekaa kertaa ykkösmaalivahti Vancouverissa, 85 kokonaisuus. Holtby 93. Elevykki 86, ja siinähän se mahtoi olla. Mut sitten kaikki kenttäpelaajat, eli mä en tonne alas jaksa mennä. Jos tässä tulee jotain uusia nimiä, niin sitten voi katsoa ne. Chikrin on vasta 85, mutta onhan sillä ikääkin vasta 20 tossa. Tuolla Miller on 84. Katsak on 85. Täällä on kaiken näköistä. Björkstrand meni Karolainaan. Aho ei ole vielä kehittynyt yli sen 85 kuitenkaan. Bigras, matala eliitti kehitty. Se olisi kyllä pitänyt hankkia silloin heti ekana vuonna. On tää Kolumbuksen tiimi on kyllä kova. Siellä on Dubois jo 88. Dickinson 85. Ja täälläkin Mantta, matala eliitti. Kehitty 87 kuitenkin. No sit on tää Meitiin tiimi. Huberdo ja Barkov kehitty molemmat 90. Kemppe 86. Forbort. Mikä toi Forbort on? Se oli top 4 sentään. Kalsenna 91. Sergachev 89. Hudon Lehkonen 84. Fiala 85. Zakka 85. Barzal 87. Shea, top 6 pakki, 86, joo.
Kostis per Provorov 90 molemmat. Persi 8, no joo, se oli top 6. Fabri 85. Se täällä Matthews 93, Riley 93, Marner, Nylander 89. Markus Granlund 87, joo. Burakovski 86. Scheifele 91, Trouba 90. Ehlers 87, Laine ei ole vielä kehittynyt niin nopeasti kuin olisi voinut luulla. 87 vasta, Dano 85. Semmosta. Voisko nyt lopettaa? Tein tän lyhyen pienen stintin tähän loppuun, koska jaksoin puhua vähän asioita uudestaan. Mut näistä asetelmista siis tohon varsinaiseen kauteen sitten. Kun muistatte, että mitä tässä nyt sitten on tapahtunut. Joten nyt loppas. Ja jatketaan myöhemmin.